Savosta huomenta. Tervetuloa L-aamusille Smoke Corner Show ensimmäiseen jaksoon. Ja tänään meillä on vieraan Tuomas Kauhanen, pitkän linjan artisti, musisti, sonni. Mitäs muut titteleet meillä vielä on? No kutsuisin itseään jonkinlaiseksi renessanssimieheksi. Renessanssimies? Tämä kuulostaa enemmän kuin hyvältä. Ei, no mutta ei mitään. Siis muusikkohan mä oon. Joo. Niin kun, jos mun pitää jotenkin itteeni tituleeraa, niin muusikko mä olen. Kyllä. Sitten jonkinnäköinen juontaja, toimittaja, hybridi sit noissa radio podcast hommissa. Joo, mä oon seurannut teidän sonnitaakkaa ja sit oot tässä muuallakin vierailu. Bassoradio sulla ja Kapalla, a.k.a. Bradillä, on tällä hetkellä joku oma show kans. Joo, Blueprintti. Eli me soitetaan siis meidän mielestä parasta jenkkiräppiä Ysäriltä 2000-luvulta, 95-2010, niin kuin karkeasti. Mitä mä oon sitä yhden jakson verran kuunnellut, niin ei jää paskaa puhu. Hyvä musa, hyvä meininki, molemmat hyviä jätkiä. Mun mielestä on ollut ilo seuraa niin kuin teidän toimii jotenkin kimpas. Ja Suomen läppi on kaivannut tämmöistä niin kuin teidän tapaista konseptia KBK:n jälkeen. No ei ole kauheasti kyllä ollut. Kaikki kunnia KBK:lle. Ne on niin iso instituutio, että mua tavallaan vähän ahdistaa, että jengi vertaa sonnin taakkaa. Joo. Ja niitä. Siis silleen, että kun ne on mulle niin kuin se. Missään tapauksessa ei tarvi verrata missään nimessä sonnin taakkaa ja teitä, vaan mä ajattelen enemmänkin sen itsekin räppialan niin kuin vanhan tekijä, niin mä ajattelen sen niin, että olette uusi juttu. Ihan täysin erilainen konsepti, vitu hyvin jätkii molemmissa shows, mutta kuitenkin niin erilaista pakettia ja erilaista tuotantoa, että mun mielestä on aika freesaa juttu. Ja muutenkin niin kuin 2020 me tarvitaan freesattua keissejä. Mä en näkisi mitään muuta kuin pelkästään positiivista, mitä teillä on niin kuin ollut. Joo, ja ehkä niin kuin sonnin taakka lähti, niin kuin, se lähti oikeasta tarpeesta. Joo. Siis kun tavallaan... No mä oon siis semmonen tyyppi, mulla on ADHD, mä tarviin projekteja. Kyllä. Jos mulle ei oo projekteja, niin mä ahdistun. Joten täytyy aina keksiä jotain. Joo, sit mua itteeni vitutti jossain vaiheessa, tai aina kun julkaisit biisin tai levyn tai jotain muuta, ja sit menit johonkin, vaikka Radio Suomi-popille tai... Mihin tahansa mediaan, menit puhun sit biisistä. Mm. Niin sit siellä oli... Loppupeleissä, ja mä ymmärrän, valtaosa ihmistä, jotka kuuntelee musaa, ei ole varsinaisesti musadiggareita. Ne tykkää kuunnella musaa, mutta ne ei ole silleen niinku entusiasteja. Yeah. Niin tavallaan semmoinen perushaastis media juttu on räätälöity sellaisille ihmisille, mutta sit vaikka mä teen levyn teemasta X, haluan mennä puhumaan siitä ja sitten se haastattelu on silleen, että mikä sun lempijäätelö on. Joo. Ja sitten sä puhut sun lempijäätelöstä 3 minuuttia ja sitten on silleen, että mulla olisi tää biisi tästä. Niin. Kuunnellaan se ja painu helvettiin tää vähän niinku tällä kulmalla. Niin ja sitten monet kollegat puhuu kanssa, että on helvetin vaikeeta päästä ylipäätänsä enää mihinkään mediaan promoon mitään. Et jos et saa vaikka siinä vain elämään jengissä, niin... Mikä siihen sun mielestä vaikuttaa? Business. Jos ajatellaan ihan, että niin kuin, jos me ajatellaan niin kuin Nelosta tai Sanomaa konsernia, niin totta kai. Jos niillä on radiokanava, niillä on festarit, niillä on TV-kanava. Kyllä. Tai TV-kanavat. Niin sehän on ihan loogista, että niitä telkkarissa on se jengi, vaikka vain elämässä. Niin samat tyypit, jotka on niitä televisiossa, soi niiden radioissa. Yeah, ja ne tyypit, jotka soi niiden radioissa ja on televisiossa, esiintyy niiden festareilla. Kuunnelkaa siitä. Valtavirta media. Business. Niin, mutta... Said by Tuomas Kauhanen. Kaikkihan on business. Niin kuin loppupeleissä. Ja siis niin kuin... Mä oon aina miettinyt, että sen sijaan, että olisi kauhean bisnesvastainen tai tolleen niin kuin... Mäkään tykkää tosta järjestelmästä, mutta siellä pitää vaan oppia operoimaan. Ja sen kanssa pitää elää. Niin. Se on kuitenkin raha pyörittää ja musaskenestä. Me mennään siihen vielä tässä jossain kohtaa enemmän vielä tuohon musiikkiskeneen. Mut ihan eka ei. Mitä kuuluu? Hyvä. Tässä heräilen. Hyvä. Heräilen vähän Nämä aamusivat on pahoja, tiedätkö? Mä oon pahoja. Aamusille. Kohta aamuset tosta vähän heräilen.
mitä sulle kuuluu? Ei, mä oon paljon studios tässä niinku viimeisen 14 kuukauden aikana. Silleen jotain. Jos ei musiikillisesti, mitä mulle henkilön kuuluu? Mitä mulle henkilön kuuluu? Mm. Sanotaan näin, että jos otetaan nyt tää koko vallitseva tilanne huomioon. Joo. Niin mulle kuuluu yllättävän hyvä. Vitun hyvä kuuluu. Tuolla niinku halusit kuulla, että tumpille kuuluu hyvä. Teetkö, mulla on kämppä, mulla on luottotiedot tallella. Tiedätkö, mulla on ruokaa jääkaapissa. Perusarvoin. Mulla ei ole varaa ostaa jokaista pari Jordaneita, mitkä tulee. Ei melkein mitään itse asiassa varaa ostaa. Mutta kuitenkin, mä toivon, että pääsisin takas duuniin. Kyllä. Keikkailu olisi vittu kiva. Kaikki meistä. Mutta siis muuta. Siis mä voin yllättävän hyvin. Vitun hyvä. Siis toi on se, mitä mä niinku katsojillekin tiedoksi. Meillä muuttui konsepti lennosta. Alun perin piti olla live. Mut tultiin siihen tulokseen, että liveen riitä, vaan painetaan ihan YouTube-sarja. Ja mun pohja niin kuin ideologia tämän sarjan pyörittämiseen oli just kysyä artistilta tai vieraalta tai ketä ikinä tänne sitten tullaankaan ottamaan, niin et mitä teille kuuluu? Ja mä haluan niin kuin katsojillekin välittää sen, että niin kuin ohjelman tarkoitus on tutustua ihmisiin persoonina, tutustua niiden duuneihin, tutustua siihen, mitä ne on tehnyt, mihin ne on menossa. Toki, niin kuin te kaikki näette tässä edessä, että mitä meillä on täällä tänään tarjolla, niin me yhdistetään CBD-tuotteet, öljyt, jauhot, vahat, öljyt, dabit, waxit ja budit ohjelmaan. Ja ne on nautittavista artistien ja juontajien kesken. Me ei hirveästi sen enempää niistä höpistä. Kuunnellaan nimenomaan just sitä, että mitä tumpille kuuluu tänään. Ja niinku fiiliksiä päällisin puolin. Me yritetään ohjaa tätä keskustelua, että tässä tulee mainoskatkoja, missä minä aikana te live-seuraajat ette valitettavasti saa minkäännäköistä kontaktia meihin. No muutaman 10-15 sekunnin pituisia, koska editoitu versio tulee tänään tai huomenna viimeistään YouTubeen, minkä te voitte käydä kattoon. Ja meillä on kovia yhteistyökumppaneita. Niihin mennään ihan pian. Niin kuin mennään. Okei, welcome back. Me ollaan tänään Tuomas Kauhasen kanssa Ällän aamusilla Smoke Corner Showssa. Ja seuraavaksi meillä on aamusten vuoro, minkä jälkeen ruvetaan paneutumaan artistiin tällä kertaa, koska meillä on Suomen yksi tunnetumpia räppäreitä Kauhanen kylässä. Ruvetaan pureutumaan vähän Tuomaksen mielipiteisiin kaikista ajankohtaisista aiheista. Meillä on tänään mielenkiintoinen show tulos. Tumppi, onko sulle tuttuu noi CBD-tuotteet? Siis olen mä välillä seikkailu niiden parissa, mutta ei vielä niinku kauhean tuttu. Mä mielenkiinnon odotan tätä. No nyt kohta tulee tutuksi, eli meillä on täällä Poltiglassin käsitehtyä laseja, voidaan käyttää niitä. Tai me itse asiassa päädyttiin tänne, että me pystytään Joopelin rundilla, kun on näin aamu vielä. Mutta meillä on vähän hamppusnäksiä, vähän öljyä, vahoja, dadää. Tässä itse asiassa sovittiin, että panna aamusiksi palaa original glut. Kumpi saisi olla? Mä otan tämän välikkäisen. Mä otan sen paperin. Ja tuossa on ellisti. Tarkoitus olisi kuitenkin tänään, mä tsiikailen vähän tästä puhelimesta saman. Meidän ohjelmatuotanto, meidän tulosti oli vähän takkuili, niin kuin 30 viimeistä vuotta kaikki vitut tulostimet on takkuillu. Ikuinen herne. Siis mä en ymmärrä. Miten tulostimet ei toimi ikinä? Siis mä en päätellä. Me suunnitellaan matkaa Marsiin, mutta me ei saada toimivia tulostimia. Straight up. Niin ihmiskunta. Hei, mulla oli täällä jätkällä Tuomakselle muutamia kysymyksiä. Onko kiva flavors? Eikö se ole hyvä maku? Ja tää on kiva, kun tää ei tosiaan päivitä katsojille tiedoksi CBD-tuotteet. Niistä on noin psykoaktiiviset aineet kokonaan otettu pois, eli pelkkää terveysbladia. Ja
Eikö mulla oli tää kysymyksen, että mitäs tulevaisuuden suunnitelmia jätkällä on nyt musan suhteen vielä, kun on nämä rajoitukset päällä. Mutta jos ajatellaan sen yli ja mietitään, että seuraavan 2 vuoden etappiin, niin onko sulla semmoista jotain roadmappia? No, mä oon ollut aina semmoinen tyyppi, että mä en ihan kauheasti tee niinku pitkän tähtäimen suunnitelmia. Mulla on jotain niinku benchmarkkeja, mutta niin kuin tiedetään, niin loppupeleissä asiat menee helposti pituiksi. Niin. Varsinkin musa-alalla, kun ei tavallaan voi ennustaa. Voi toivoa asioita, mutta asioiden ennustaminen ja silleen pläänääminen, niin se on vähän turhaa, koska sä et ikinä... Tavallaan varsinkin musassa, että sä et voi vaikuttaa. Kukaan meistä ei voi vaikuttaa, mitä meidän omat biisit menee. Jos mietitään... Mun on turha nyt olla tässä silleen, että joo, 5 vuoden päästä olisi toi, tiedätkö, Hartwall Arena ja Olympiastadion, jos ei muuttu yhtään hittiä. Ja, jos mietitään off-recordi, niin kuin silleen, että unohdetaan labelit, unohdetaan toi, mitä skene vaatii. Mennään, esimerkiksi Jarre on hyvä esimerkki. Mä uskon, että kuka muu oli senkin aikaa aikanaan samaa mieltä, että hei, me nyt lähdetään studioon. Ei kun stadionille, vedetään stadionkiertoon. Mutta mikä sulla on semmoinen henkinen palo? Henkinen palo? Siis tää on erikoista, koska mä olin pari vuotta sitten kelannut, että mä oon tehnyt täällä tosi pitkään. Mä oon kirjoittanut mun ekat räpit, kun mä oon 13 tai 14. Joo. Mä oon julkaissut mun eka omakustanteen 2003. Joo. Siis tälleen niinku... Mut käsittämättömän pitkä aika siitä, kun oon aloittanut. Ja mä jossain vaiheessa kelasin, että mä en niinku välttämättä kovin pitkään jaksa enää. Ja nyt on löytynyt jotenkin... Siis tää... Kun keikat loppu, niin mä olin sieltä, fuck it, että mä lukittaudun studioon. Kyllä. Mulla on sellainen, että mun 3 levyä tehty. Siis toi on käsittämätön määrä. Tuomas näytti mulle just puhelimesta, kun se tuli tänne sisään, 72 demoa. Ja mä olin silleen, vittu, että mä en ole saanut aikaan 3 demoa. Ja nekin on pyginyt viime kesästä asti tyyliin. Ja okei, mulla on drive ollut, mutta just tämän takia, eli sun henkinen palo on siis kokon tasolla. Joo, aika lailla semmoinen rovio menossa. Vittu tota, kova. Mut siis jotenkin ehkä se, että kun mua jossain vaiheessa tympiin, kun räppääminenhän pitusti. Joo. Siis silleen, että se ei vaan niinku... Se ei tietyssä mielessä antanut niitä samoja kiksejä, mitä mä joskus sit sain. Ja sit mä ajattelin, että okei, mä kokeilen tehdä kaikkea muuta. Mä oon ennen räppiä, mä oon soittanut bassoa, mä oon soittanut rumpuja. Joo. Mä digaan musasta aika paljon. Sä oot muusikko. Joo, en mä enää osaa mitään kauheasti soittaa, mutta mä siis joo, olen sielultani kyllä. Mä oon tehnyt tosi häröä kamaa, mut tulee siis yksi levy, tai tää niinku pääalbumi, mikä multa on tulossa, niin siellä on siis, tiedät sä, siellä on täysin niinku laulettuja akustisia balladeita. Siellä me ollaan tehty jotain niinku, mä en vielä tiedä mitä sinne niinku menee, mut siellä on tiedät sä jotain hausekikkailuja vähän. Oikeesti? Joo, tehtiin yksi semmonen niinku tavallaan bluesvetonen biisi. Sitä mä en usko, että se tulee sinne, mut mä oon vaan niinku pitänyt hauskaa sen musankaan. Okei. Silleen, että tavallaan mä en oo miettinyt, että mikä on niinku räppärille oikein. Että voiks näin tehdä. Tai tota, sit mä en oikeastaan miettinyt yhtään mitään. Mä oon mennyt studiolle ja blästänyt silleen, että tiedät sä joskus tulee sille super tilulilu räppiä ja joskus tulee tiedät sä autotune urinaa, mut taas on hauskaa. Mut jos mietitään just toi palo yhdistetty siihen, että kun sä aloitit musiikin tekemisen, niin henkilökohtainen mielipide mulla ainakin, miksi mä aloitin tekemään musiikki, oli just se rovio sisällä, mikä ei kattonut genreä. Okei, räppi oli itsestäänselvyys. Koska mä olin niin rap. Tai niinku, mä jotenkin elin sitä ja... Joo, ja eikä se ollut siihen aikaan mitenkään cooli olla laulaja. Niin! Joo, ja okei, se ei ollut cooli olla laulaja, mut kyllä mä oon salaa toivonut, että mä osaisin laulaa joskus. Ja se on myös toinen, koska monet ajattelee, että alkaa räppäämään, kun laulaminen tuntuu jotenkin vaikealta. Yeah. Mutta jos mietitään niinku räppiä pelkästään tekniseltä niinku kannalta, niin se on aivan yhtä vitun haastavaa kuin laulaminen. Et sun täytyy handlaa tietyt tekniikat, jos sä haluat, että rapit soundaa hyvältä. Yeah. Niin sama juttu laulussa. Mut just oli mielenkiintoista kuulla, että sulla on niinku molempia. Että sulla on tullut nyt, tai sä olet molempia, sulla oli 10 erilaista tyyliä, mistä sä nyt kerroit. Mut just se, että mageet, että se palo ja se rovio, mikä on ollut siellä niinku silloin, kun on aloittanut, niin sekä ei kattonut sitä
räppisuuntaus, vaan silloin kokeili, uskalsi kokeilla kaikkea. Ja musta on hieno artisti, näin, niin kuin noin pitkälinen artisti, että joku uskaltaa vielä lähteä niin kuin omista keinistä pihalle. Koska mulla on ainakin, tai niin kuin mulla on helppo käyttää itteni vertauskuva, mutta se, että mun mielestä on magea, että se, että joku niin kuin noin pitkän uran jälkeen jengi tietää, mitä sä teet, miksi sä teet sen, miten sä teet sen. Niin sä uskallat rikkoa niitä rajoja, ja musta se on niinku just se artistiuden hienous. Et silloin sä oot todellinen muusikko ja artisti, kun sä uskallat lähteä kokeilemaan erilaisia asioita, ja se sama palo, mikä sulla oli silloin, kun sä aloitit, on siellä sisällä. Mut sitä pitää ruokkia, niin kuin mitä tahansa liekkiä, sitä pitää ruokkia. Ja ainakin mulla jossain vaiheessa, kun musasta tuli ammatti, tavallaan mun on myös ollut aina vähän punk-suhtautuminen, et silloin kun mä just aloin räppäämään, niin kuin tiedetään, hip-hop voi olla hyvin puristista. Yeah. Ja tiedätkö, vittu mä olin niin räppipuristi, tiedätkö, mä heittäsin kaikkea, mikä on, tää on tosi ironista, tää on niinku todella ironista, että mä sanoin näin, mutta mä heittäsin kaikkea, mikä on yhtään niinku pop-vivahteista. Yeah. Ja tiedätkö, mä oon kumminkin jäbä, joka teki enkelin. Niin mutta kato, siitä se oli, että me tehtiin Broidin kanssa, meillä oli bändi, tehtiin niinku räppi hommaa silleen. Me haluttiin vaan tietysti niinku tyyliin battlea kaikki silleen, että semmoista niinku cypheriräppi elitti hommaa. Ja sit kun Nankuun meni tauolle ja mä olin tekemään sooloa, niin sit mä olin silleen, että vittu, että mä oon aina rakastanut silleen popmusaa. Tai silleen, että faijaa, niin kun mä olin junnu, niin faijaa luukuttanut. Sä oot salaa rakastanut. Se on luukuttanut jotain Queenia, ja tiedät sä. Joo, Sarka Hold Heavy, I know. Joo, Scorpion siellä. Joo, Rainbow, kaikki. Joo, isoi melsui. Ja sit mä ajattelin soolona, että vittu, että tavallaan kaikki, jotka niinku fanitti mua ja Broidia silloin, niin ne kanssa digas siitä niinku räppiräpistä. Ja sit vaan vähän silleen, että mä menen nyt niin vitun popiksi, kun mä pystyn. Mä arvostan MC Craftia kauheasti, että niinku mun jokaisessa popstykessäkin sitä niinku, siis ainahan mä rimmaan paljon ja siellä on niinku tietyt sellaiset tekniset aspektit, kyllä, mitä mä pidän arvossa, kyllä, niin löytyy. Mut mä ajattelin, että mä menen tosi popiksi ja sit tavallaan, kun sit tuli duuni, niin sit se palo meinasi vähän lähteä, koska mä huomasin, että mä menen studioon ja mä mietin, että tavallaan, että vittu pitäisi saada hitteä. Joo, joo. Sit se vähän vesitty ja sit jossain vaiheessa päätin, että fuck it, että mulla on nyt näitä niin kuin, tietenkin aina hitti on hitti, niitä on tosi kiva saada, mutta se, että mulla on aika monta noita, jos se mä enää näitä saa, niin sit mä en enää näitä saa, mutta mä teen nyt enää jatkossa musaa, mistä mä itse tykkään. Mä näkisin kollegan ja pitkän ajan ystävänkin silleen, että mä uskon, että sä saavutat sun maksimaalisen potentiaalin just tolle, että sä, silloin kun lopetetaan hittien jahtaaminen, ne tulee vahingossa, koska ne tulee sydämestä. Ja niin, ja sit kun sä tavallaan tiedät, miten se niin kumminkin niin musa on niin hyvin matemaattista, että sit kun sä tavallaan tiedät, mitkä elementit on relevantteja hittibiisissä, niin sä osaat ottaa ne sinne ilman, että se on niin kuin se pääpointti. Niin, kyllä. Niin, tai että sä niin kuin alleviivaat niitä juttuja. No ymmärrän. Joo, ehkä se onkin just sitä yhdistelyä, että sä otat sen niin kuin tämänhetkisen kulttuurin vaikutteet, vaatimukset, olettamukset, otat ne niin kuin tosissaan, mutta jätät ne kuitenkin taka-alalle ja lähdet sitten niin kuin tekemään sitä omaa ja otat sieltä niitä vivahteet ja I feel you, man. Toi on niin kuin, mä ymmärrän todella hyvin. Jos saa kysyä näin, että kenen kanssa sä oot tällä pandemian aikana nyt tehnyt musaa tai onko tulos musaa, jos on tulos musaa, niin kenen kanssa? No siis oon mä oon aika huono tekee fiittejä tyyliin niinku tolle niinku levylle, mitä mä nyt, tai niinku mulla on parikieli projektia tossa niinku tuli. Niin tuli jäbä ainut, kenen kanssa mä oon vielä niinku puhunut esimerkiksi räppifiiteistä. Okei, cool. Että jäbä on esimerkiksi ainut nyt, sit mä oon klierattu kaikki. No onks jotain sit herkempää tai muut tulos? Ei välttämättä räppiä, mutta onks tulos mitään? Heitä fiittinimi vähän, onks mitään? Fiittinimi. Mä kuulin jostain MF Tasteista jotain huuhaa. Ah, joo, mä duunasin Tasteille siis fiitin. Niko on homeboy. Shout out motherfucking Taste. Ollaan oltu frendejä tosi pitkään ja siis se on ollut aina, kun me ollaan oltu jossa, me ollaan paljon rundettu kimpas.
Ja Niko on aina heittänyt tosi hyvää freestylea. Aina oltu silleen, että dude, sun pitäisi oikeasti niinku räpätä. Ja nyt vihdoinkin teistä räppää. Ja eiku, siis pakkohan mun oli silleen, tiedät sä, että mä soitin silleen, että mä teen sulle fiitin, ei toisinpäin silleen. Mun on tähän väliin pakko sanoa teististä se, että mä chiikasin nyt teistin joulukanteriräppejä. Mä olin vittu monttu auki joka aamu, että mistä jäbä heittää nää barselli. Siis siellä oli ihan älytön mehu. Jos te ette ole chiikannut kerran chiikannut. Siis Niko on ihan superlyyrinen. Siis mutta siis niinku, se kaveri on tosi fiksu. Siis, niinku, kyllä. Se, kyllä. Jengi ei aina välttämättä tajua, että teistihän on kumminkin ennen niinku DI-hommia, niin jotain vitu rakettifysiikkaa se luki. Okei, tota mä en tiennyt. Mä, siis, tiesin, mä en muista, mitä se luki, mutta siis tuolla Otaniemessähän se oli. Niinku. Okei, eli siellä on se kampusalue, mä tiedän. Siellä on tyyliä kaikkien päinvastaista, mitä mä en oo. Joo, mutta sit hip-hop ei mennessään, mut ei mun story kertoo Nikon niinku menneet. Joo, mut sanotaan, että se huomaa sen räpeissä sen niinku, koska niinku räppi on tavallaan matikkaa, siinä on kaavoja. Niin, että jos on tommonen insinöörihenkinen niinku ajattelutapa. Niin se näkyy lyrisyydessä. Niin, sen skeemat on tosi sellaisia. Et... Jos mä saan kysyä, millainen biisi teillä on tulossa? Sen nimi on Toksinen Freestyle. Toksinen Freestyle, se ei voi olla pommi. Toksisiin vaareihin. Hei, mennään takas suhun. Mennään takas mun. Eli Tuomas julkaisi... Lempiaiheen. Kyllä, jokaisen artistin lempiaihe. Tuomas julkaisi milloin sä julkaisit tän uuden musiikkivideon? Tän viikon maanantaina. Tän viikon maanantaina. Ja biisin nimi on Paholainen. Jos te ette ole käynyt kattoon, me soitetaan se pian ja esitetään se myös meidän ohjelmassa. Mut sitä ennen mä haluaisin kysyä vähän siitä, että millainen biisi tää Paholainen sun mielestä on? Ja kerro sit vähän syvemmin, että mulla oli tää niinku kysymyksessä, että ootas hetkonen. No mennään ihan näin, punataan kysymyksiä. Että mikä vähän lisää tätä punaista sonni. Tossa. Niin, mikä sai sut tekee Paholaisen? Ja mikä sai sut tekee sellaisen musavideon, mikä siihen Paholaiseen tuli? Mun täytyy ehkä nyt avaa mun tulevan albumin teemaa. Joo. Niinku enemmän, koska se on... No siis Paholainen on... Se on mun... Tavallaan, se on kuvaus masennuksesta mulle. Kyllä. Mä halusin kirjoittaa sen niin, että tosi moni on tulkinut sen, että se biisi kertoo addiktioista. Okay. Mutta mulle se kertoo masennuksesta. Kyllä. Ja tavallaan koko ton mun levyn teema on niin kuin vähän siinä, että mä oon kärsinyt enemmän tai vähemmän niin kuin eri asteisista masennusjaksoista. Joo. Ihan lapsesta asti. Joo. Ja välillä on ollut niin kuin tosi syviä. Niin kuin, silleen tiedät, että sä oot syvällinen ihminen. Niin, mutta välillä on oltu niin diipeissä, että niinku kaiken päättäminen on ollut niinku relevantti ajatus, sanotaan näin. Ja tietenkin se vaikuttaa sitten yleisesti. Ja mun viime levy katastrofin sattuessa, niin mä kirjoitin sen tavallaan keskellä mun niinku pahinta masennuskautta. Ja sit kun vaan toipuu siitä, niin mulla tulee semmonen kela, että mä teen jatko-osan, tai tavallaan jatkumon sille levylle, mikä kumminkin kertoo täysin masennuksesta. Kyllä. Ja tavallaan vähän sillä ajatuksella, että mä tapan mun egon. Et, koska siis mä kasvoin aika silleen ultraväkivaltaisen nuoruuden. Ja tiedät, me ollaan aika samantyyppisestä koulusta, että tiedät sä, että miehen pitää olla kova. Kyllä. Sä ajat itse. Ja sit mä ajattelin, että mä teen levyn, mikä ei ole tippaakaan kova. Että mä teen, koska mä oon taiteilija, mä oon ollut tosi herkkä. Ja yksi syy, miksi mä niin paljon tappelin nuorena oli, että mä olin niin herkkä. Se oli tavallaan, tiedät sä, tapa piilottaa Kyllä. se. Niin mä ajattelin, että entä jos mä teenkin levyn pelkästään niin kuin sillä kulmalla, että on ok, niin kuin, on ok olla herkkä. Niin, olla herkkä taiteilija. Niin, embraceaa niin kuin sitä puolta. Vitu makeet. Ja sillä, että avaa tavallaan ne kaikki semmoset asiat, mitä on ennen vähän niinku häpeillyt. Kyllä. Niin Paholainen biisinä
se on tavallaan kertoa mun kaikista parisuhteista. Kyllä. Et, jos ajatellaan, että kun sä oot tosi masentunut, kyllä, niin sähän ajattelet aina, että sä et ole mitään. Kyllä. Ja sit tulee se ajatus, että tavallaan jokainen ihminen, kenen kanssa mä oon ollut niin vakavassa suhteessa, jos mä oon ollut tosi diipeissä, niin mä oon aina tavallaan ajatellut sitä, että no on aivan liian hyviä mulle. Kohta ne niin näkee sen, että sä ain't shit. Ja sit mä oon aina itse torpeudunut ne hommat sillä. Et, koska mä oon ollut niin varma, että kohtoi näkee, että mä en ole minkään arvoinen ja teet, mä oon huono ihminen. Ja sä oot ihana ihminen. Niin, joo, mutta et sä, siis, jos sä oot sairas, niin sä et näe sitä. Sä et näe itsessäsi mitään hyvää. Eli sä näet itsessä käytännössä hirviönä. Ja sit mä rupesin käyttäytymään aina niin. Mä rupesin käyttäytymään niin kuin mä itse näin itseni. Kyllä. Ja eihän mikään vitun parisuhde kestä sellaista. Ei kestä. Ja sit tavallaan kun mä oon niinku, mun tapa niinku hahmottaa maailmaa, siis mä todella paljon niinku, siis kirjoitan ihan vaan sen takia, että se on mun tapa prosessoida asioita. Kyllä. Päiväkirjatyyliä. Niin, ja mun tapa niinku havainnoida. Kyllä. Niin paholainen tuli täysin siitä, että siinä on tavallaan ne kaikki, että sä oot liian hyvä mulle. Niinku, kyllä. Et, ja kun paholainen soittaa, niin se on aina se masennus. Kyllä. Et, ja minähän vastasin. Mun mielestä ihan järkyttävä hieno idea. Ja mun mielestä vitu siistiä, että sä pystyt puhuttamaan tai pystyt samaistumaan kaikkeen. Mä uskon, että jokaisen ihmisen, sä et ole yksin tuommoisen tunteen kaavaa. Toi tunne on kaikkien ihmistä, koko ihmiskunnan pitkäaikaisen niin kuin kehittymisen tuloksena kyseenalaistaminen on niin kuin osa meidän arkea. Ja musta toi on niin hienoa ja uskomaton, että sä oot vienyt sun niin kuin tajunnan noin pitkälle ja oikeasti uskaltanut avata ittees myös meille, mutta myös itsellesi. Ja tehnyt siitä biisejä, tehnyt siitä taidetta, koska se on just sitä hittitaidetta, mikä tulee sydämestä. Ja mun mielestä me voitaisiin nyt lähteä chiigaa Tuomaksen uusi musavideolta kaiken pohjalta, mitä Tuomas on just meille kertonut tulevasta albumista. Ja tässä on Tuomas Kauhasen Paholainen, olkaa hyvä. Tunnet mut paremmin kuin kukaan muu, ja siks kai just oot osannut mun noikkuihin mukautuu. Kun on valoa sen kestää, mutta tiedän mitä tehdä. Kun nousee pimeä, ja mä oon sen sisällä. Ja mä en oo niin vahva, että sen handlaan. Mut niin ylpeä, etten anna sun kantaa. Mä ennemmin estän sut. Sä oot liian hyvä mulle, mut ei tästä mitään tule. Koska kun se kutsu tulee, niin mä vastaan. Sä koitat puhua mulle, vaikka tiedät etten kuule. Kun paholainen soittaa, niin mä vastaan. Sä koitat ja koitat ja koitat ja koitat ja koitat vaan hoitaa mut. Kai sä tiedät etten kaikki voi pelastaa. Sä koitat ja koitat ja koitat ja koitat, vaikka sä tiedät mut. Kun paholainen soittaa, niin mä vastaan. Sä tunnet mut ja tunnet kun mä alan taas vajota. Sä tunne kun mä näen et mun takii alat vahajota. Sä uskot hyvän, koitat kestää. Vakuutat et musta hoida tehjään. Mut toi on liian pimeä. Antaisit mun livetä, oon jo liian pimeää. Sä oot liian hyvä mulle, mut ei tästä mitään tule. Koska kun se kutsu tulee, niin mä vastaan. Sä koitat puhua mulle, vaikka tiedät etten kuule. Kun paholainen soittaa, niin mä vastaan. Sä koitat ja koitat ja koitat ja koitat ja koitat vaan hoitaa mut. Kai sä tiedät ettei kaikki voi pelastaa. Sä koitat ja koitat ja koitat ja koitat vaikka sä tiedät mut.
Kun paholainen soittaa, niin mä vastaan. Oot liian hyvä mulle, vaikket päivii musta kuule. Silti aina koitat tulla vastaan. Oot liian hyvä mulle ja valehtelen etten tunne sua kohtaan enää yhtään mitään. Oot täydellinen mulle, siksi en muuta toivo kun et löydät jonkun joka ei siihen kutsu vastaan. Silti sä koitat ja koitat ja koitat ja koitat ja koitat vaan hoitaa mut. Kai sä tiedät ettei kaikki voi pelastaa. Sä koitat ja koitat ja koitat ja koitat vaikka sä tiedät mut. Kun paholainen soittaa niin mä vastaan. Tervetuloa takas L-aamusille Smoke Corner Showun. Vieraan Tuomas Kauhanen. Meillä olisi vuorossa tämän päivän uutiset, mitkä mä oon kasannut valtavirtamedioista tässä viikon, kahden viikon, kolmen viikon tapahtuneista jutuista. Ja luonut ne tämmöiseen vähän omaa muotoa. Eli uutiset Suomesta. Hyväksytty kannabisaloite katosi persujen pöytälaatikkoon, koska lehtiin kirjoitettiin viime keväänä, että me kuolemme kaikki mystiseen kiinalaiseen influenssaan. Kuitukannabiksen kasvattaminen myös kielletään, mutta poliisin sekä tullin kannabiksen viljely sekä huumeiden valmistaminen ollaan sallimassa. Onko siis unelmien Pasilan poikamies Jari Heisenberg aloittamassa kannabiksen viljelykoulua vankilasta Skypen tapaamisella vai kokataanko Medfurstia suoraan Riihimäen vankilan keittiössä kotikonsteen? Valtio myös ilmoitti, että baarit ovat vapusta saakka auki ainoastaan 6. Huom, pilkku tulee kuitenkin 5, koska korona ei kuulemma enää tartu tänä kesänä ennen 6. Mutta 5 on hyvä aika kuitenkin päättää tunnelma, ettei synny turhia baaritappeluita tai vahingossakaan eksytä vessaan vastakkaisen tai samaa sukupuolta olevan henkilön kanssa vaihtamaan sylkeä. Lähteiden mukaan Räsänen on vihdoin saanut rauhan, kiillettyä muun muassa kaiken. Kiitos. Mitä mieltä Tumppis on näistä meidän viikon kohduttavista uutisista? No, mitä tulee noihin niinku ylipäätänsä kannamis niinku lakialoitteisiin? Kyllä. Niin musta on aivan vitun käsittämätöntä, että siis mä uskon tieteeseen. Joo. Mä uskon hyvin vahvasti tieteeseen. Mä oon siinä ehkä, mä oon aika työläsevä esimerkiksi, niin kuin, jos mun alkaa väittelemään, niin mä oon aina silleen, että näytä mulle dataa. Kyllä. Mua ei kiinnosta, miltä susta tuntuu, mua ei kiinnosta, mitä mieltä sä oot, ellei se perustu johonkin, näytä mulle dataa ja puhutaan sitten. Kyllä. Ja mä en itse ota kantaa asioihin, mistä mä en tiedä. Silleen, jos ei se ole mielipideasia. Niin kuitenkin, kuinka monta tutkimusta meillä on kannabiksesta? Niinku maailmanlaajuisesti. Niinku, ja ei puhutaan niinku Suomessa tehdyistä, vaan niinku yleisesti. Varmaan satoja tuhansia. Huippuyliopistojen tekemiä tutkimuksia. Kyllä. Ja kaiken ton datan varjossa musta on käsittämätöntä, että miten vitussa se ei edelleenkään ole laillista. Mä ymmärrän tonkin pointin. Se, että okei, mä oon ollut aina siis vahvasti niinku kaikkien huumeiden dekriminalisoinnin kannalla. Kaiken ei välttämättä tarvitse olla laillista. Mutta se, että jos me ajatellaan, että mä niin kun, voisin kuvitella, tämä nyt tulee vähän mutua, mutta jos me ajatellaan niin kun, ongelmakäyttäjien osuutta kaikista käyttäjistä, niin mä voisin kuvitella, että se on aika lailla niin kun samassa suhteessa kaikkien päihteiden kanssa. Kyllä, mä oon aika samaa mieltä. Niin kuin ehkä pois lukien niin kuin todella kovat. Se on aika pieni. Niin, missä kuitenkin, missä on niin kuin ihan eri addiktiolevelit, jos me puhutaan nyt jostain niin kuin opiaateista ja, tai kokaiinista, mitkä addiktoi eri tavalla. Mutta jos me puhutaan kannabiksista, puhutaan jostain mistä tahansa viihdekäytöstä. Kyllä. Niin se, että mä oon ollut aina sitä mieltä, että siinä on stigma. Kyllä. Et jos sä oot ongelmakäyttäjä, jos sä oot alkoholisti, niin sä voit hakea apua. Kyllä. Se ei leimaa sua samalla tavalla kuin jos sulla on huumeongelma. Eli sulla on, mutta onko sulla, tarkoitatko sitä, että sulla on niinku myös
vastuu tunnistaa, niin kuin jokaisella ihmisellä mun mielestä ainakin, on vastuu tunnistaa itsessään ne piirteet. Jokaisella on vastuu omasta, niin kuin, jokaisella on vastuu omasta päihteiden käytöstä. Niin kuin elämisestäkin. Niin, jokainen kantaa vastuun omasta toiminnastaan ja omasta käytöksestä. Ihan luonnollisesti se on. Ei kukaan muu ole vastuussa sun elämästä kuin sinä itse. Joo, sitä ollaan paljon kohuttu tässä. Eli siis tämä uusin uutinen oli siitä, että valtio haluaa kieltää siis kuitukannabiksen viljelyn tämmöisiltä siis pitkän ajan maatalousyrittäjiltä, jotka on siis tehnyt kuitukannabista muun muassa tekstiilikäyttöön. Ja toi aikaisempi lakialoite kannabiksen dekriminalisoimisesta oli noin viime kevään vahvasti esille näitä koronauutista, ja siinä lakialoite meni läpi yli 50 000 äänellä, ja sitten se vaan niin mystisesti katosi jonnekin. Toki mä ymmärrän, meillä tuli tärkeä korona. Tai koko siis, maailma meni aika lailla kiinni. Niin, meni kiinni, mutta siis kuitenkin, että tommosia tärkeitä lakialoitteita ollaan unohdettu, ja eikä siinä mitään. Toivottavasti valtio tämän vielä eteenpäin, niin kuin kuuluukin, ja saada tälle asialle joku tietty niin kuin päätös. Toi on vähän ongelmallista, koska niin moni esimerkiksi kansanedustaja on vaan niinku periaatteessa asenteellisesti vastaan. Ne on tavallaan myös huumevalistuksen uhreja siinä. Mutta tässä me todistetaan liven ihmisille, että ainakaan CBD-kannabis, CBD-tuotteet ei ole pahasta. Ja mä en niinku päihtymistä silleen supporttaa itse nykyään hirveästi, että jokainen tekee mitä tekee, mutta mä viihdyn niin kuin CBD-parissa sen takia just, että kaikki psykoaktiiviset tuotteet on poistettu tai saatu niin minimi, että ne ei aiheuta mitään, mutta kuitenkin mua niin kuin kiinnostaa tuon kannabiksen terveyskäyttö. Ja jumalauti, jos toi niin kuin viedään nyt Euroopan tuomioistuinhan on antanut ihan laillisuuden, lainvoimaisen tuomion siitä, että Euroopan sisällä liikkuvan CBD-tuotteiden kaikki liikkuvuus on täysin sallittu, ja sen takia me pystytään mahdollisesti tänään polttaa just tätä täysin laillisesti. Toki siinä on pieni juttu, ja mitä pitää muistaa TV-markkinoinnit ynnä muut, mutta mennään niihin niin kuin sitten sille varatulla jaksolla. Ja lähdetään näiden uutisten parissa. Voitte jäädä pohtimaan näitä himaa, voitte jäädä miettimään omia mielipiteitä, kommentoikaa niitä tuohon meidän YouTube-videon alle. Ja mun mielestä sä vastasit hyvin, mä arvostan sun mielipidettä, mä haluan kiittää, niin kun, että vastasit näihin aiheisiin, eikä tullut silleen niin kun millään tavalla pakotetusti, vaan oikeasti tässä näkee, että välttämättä niin kun kaikki jutut ei ole niin kuin 1996 on ajateltu. Ei, uutta dataa tulee koko ajan, ja se, että ihan taloudelliset kannat. Mä oon miettinyt, että miksi ei, niinku, siis varsinkin jos on, niinku, me menee aika huonosti taloudellisesti. Verot kaikki. Ylipäätänsä, siis jos me ajatellaan, Suomi ei ole mikään maailma, niin me ei ole silleen, esimerkiksi matkailun puolella, mikä on maailman seksikkäin maa. Siis vittu, tavallaan, jos olisi fiksu pelimuovi tehdä, se laillistaa ja tehdä sitten vaikka, turismin kannalta. Niin, tiedätkö, Pohjoismaiden Amsterdam. Joo, se on olisi makea. Utopistinen ajatus. Täysin utopistinen ajatus. Utopistisesta ajatuksesta hyvä siirtyä seuraavaan juttuun. Mennään kysymysten pariin. Mä laitan jätkä piinapenkkiin, ota hyvä asento, pidä spliffi huulilla. Ja oon valmiina. Pidetään vastaukseni lyhyinä, mutta semmoisiin niin kuin ytimekkäin. Mennään koko skaala läpi. Mä sanon, kun me ollaan valmiit, niin voidaan sitten vähän vielä pureutua ja paneutua. What's popping with them? Yeah. Ensimmäinen kysymys. Miten sä koet, että maailman tila on tällä hetkellä? Polarisoitunut. Okei. Okay. Kaksi asiaa, mitä sä muuttaisit mistä tahansa ja miksi? Mun mielestä ihmisten pitäisi huutaa vähemmän ja kuunnella enemmän. Kyllä. Koska siis tää liittyy tähän polarisaatioon. Tuntuu, että nyt kaikki on kaikkia vastaan, tiedätkö? Oikeisto, vasemmisto, konservatiivit, liberaalit, tiedätkö? Ja sä muuttasit. Siis se, että enemmän keskusteltais ja tiedätkö, yritettäisiin yleistä empatiaa enemmän. Okay.
Ja sitten lisäksi, tämä on taas täysin utopistinen, idealistinen, maailmaa syveilevä, hattara ajatus, mikä ei tule ikin toteutumaan. Mutta tiedätkö, mä oon taiteilija, mulla on oikeus. Siis mä haluaisin viedä painopisteen niin kuin yleisesti aina. Kaiken mittari on vittu raha. Joo. Sä muuttaisit rahan pois. Mä muuttaisin sen painotusta. Silleen tiedät, että sä... Viisait sanoit kauheisen tuomassa. Tiedät, että loppupeleissä mikään... Niin kuin loputon kasvu on vitun mahdottomuus. Se romahtaa joskus. No siis kun ei mikään voi kasvaa, kaikilla on rajat. Tai jos on mikä tahansa, mikä on loputon kasvu, niin se on kupla. Kyllä. Niin, tai se ei ole todellinen asia. Kyllä. Niin se, että... Vittuun, tiedätkö, valtaosa maailman ongelmista johtuu rahasta. Kyllä. Niin kuin se, että kun sitä tarvitaan... Mä tekisin ahneudesta silleen vähän paheksuttavaa ja enemmän painopistettä nimenomaan arvoille. Ehkä vähän humaneille arvoille. Okei, tuo oli kaksi helvetin kova vastausta. Sitten kaksi asiaa, mitkä sä pitäisit sitten taas ennollaan mistä tahansa. Ja miksi? Tai ei välttämättä, kaksi asiaa, mitkä sä haluaisit säilyttää tää maailmassa. Puhtaan luon. Hyvä. Sitten mitä mä haluaisin säilyttää? Tosi vaikea, mä rakastan, että asiat muuttaa, tulee kehitystä, mutta... En mä tiedä. Sauna saa. Ei kun tiedät, hyvät kissamimet. Hyvät kissamimet, aina jätkö kissa-ihmisiä. Mä oon eläin-ihmisiä, mä tossakin voi ärsytä, kun tuottais kissa- vai koira-ihmisiä. Okay, mä niinkään hamstereistit, tiedät, että kaikki menee. Sama, I love animal. Okei. Mut joo, kissat. Joo, mä oon huomannut somet. Sitten tämmönen, koska mun vaimo rakastaa supersankareita. Joo. Jos sä olisit supersankari, mikä supersankari sä olisit ja miksi? Ai vittu. No siis tää on siis silleen, mä oon sarjakuva nörtti ollut lapsesta asti. Joo. Se on mä oon tavallaan aina digannut antisankareista tosi paljon. Joo. Silleen, että tiedätkö mun... jos mun pitäisi vetää joku top 5 supersankari juttu, niin teet se Wolverine, joo, Deadpool. Mitä jos sä saisit olla vaan yksi? Jos mä saisin olla vaan yksi. En mä tiedä, kai mä siihen vitun Wolverineen menisin edelleen. Mä tykkään tosta, en odottanut, että Wolverine. Robis. Joo, vaikka mä oon silleen 1,60 pätki jengi tuo puoliksi, mutta jotenkin mä oon aina digannut Wolverineista ja siikan. Joo, vitu hyvä, koska toi on niinku toi low key, mäkin on Wolverine fan. Okei, sit nexti, jos saisit miljoonan, mitä sä tekisit silloin? Suosin miljoona. Maksaisin mutsi ja fai ja kämpät pois. Kyllä. Niinku ekana. Sit mä ostaisin varmaan itelleni asunnon ja kävisin lomalla. Ja sit mä rupeisin miettimään, mitä sen jälkeen sijoittaisin, koska mä myöskin ajattelen sitä, että raha pitää laittaa poikimaan siis sillä, että taloudellinen riippumattomuus olisi upea asia. Että voi tehdä vaan kivoja. Okei. Toi on niinku low key varmaan jokaisen artistin tai jokaisen suomalaisen, ehkä jokaisen normaali ihmisenkin niinku hyviä tämmösiä perusarvollisia unelmia. Mut mun lempikysymys. Jos mä saisin olla päivän Tuomas Kaumanen, niin miltä se luultavasti tuntuisi ja mitä mä saisin tehdä? Jos sä olisit päivän Tuomas Kaumanen, niin sä oot yhtä ADHD kuin minä, niin se on silleen, sä et silleen saisi mitään uutta niinku mahtavaa ADHD-kokemusta, mutta mä uskoisin, että sä kirjoittaisit päivässä enemmän kuin sä kirjoitat normaalisti kuukaudessa. Toki mulla on lapsia vaikka muille jakaa ja perhe on. No sit sä voisit vaihtoehtoisesti ottaa myös vapaat lapsista, eli että sä pelaa vähän pleikkaria ja teet sä rapsutella vähän kissaa. Ja... Vittu, siis täydellinen semmoinen niin oma vapaa päivä. Joo, sä olisit hyvä kokki. Jätkä, jep, mä oon kattonut sun ruokia. Sun pitää kutsua mut syömään joku kerta, meinaa Kaumanen osaa kokkaa. Mä oon väijynyt tuolla Instagramissa. Joo, tullut harjoiteltu. Nyt mun on pakko heittää tähän väliin pienet mainos shoutoutit kans meidän ohjelman sponsorille TN Fitness Oylle, Miss Greengrassille, Halfway Cooksille ja Boltiglassille. Mä haluan kiittää
Tuomasta, että jätkä pääsi tänään tänne. Meillä on vielä yksi ohjelma tulossa, mutta mä haluan kuitenkin sanoa, että ensimmäiseksi showksi tää oli niinku erittäin miellyttävä kokemus saada jätkä, ketä on tehnyt tätä jo aiemmin, kenenkaan luontevaa jutella. Ja ihana katsoa, että olette ottanut tämän niin hyvin vastaan, että älkää nyt kivittäkö mua mun jostain sanavirheistä tai jostain muista kaikista jutuista. Mulla on ainakin oikeasti erittäin kiva 45 minuuttia. Karpolla on edelleen asiaa. Mutta seuraavaksi mä haluan kiittää tosiaan katsojia ja mä haluan päästää valloilleen meidän oman sarjakuvahahmon, joka me ollaan saatu myös mukaan tähän ohjelmaan, Nugget the Cannibal. Te voitte käydä chigaa Instagramista, Nugget Cartoons. Pistetään pyörii, kiitos. Nähdään ensi viikon perjantain. Meillä on silloin yllätysvieraat taas tulossa. Me infotaan niistä somessa uudestaan vielä ehkä tämän viikon loppuun mennessä. Mut kiitos rakkaudesta, kiitos tuesta. Kiitos, että me olet saati alkaa tekemään tätä. Mä lupaan harjoitella tämän vähän paremmin nextiin rundiin. Ja siis tosi hyvin meni ekaksi vaikka tälleen, itse sanonkin. Ja ehkä se on kautta vähän rentouttaa. Muistakaa pysyä savuis, muistakaa pysyä ittenänne, omana itsenänne, iloisin. Muistakaa rakastaa, olkaa herkkiä, niin kuin me ollaan herkkiä. Nugget the Cannibal, hyvää päivää jatkoa. This will be the last time you two potheads do drugs. I have confiscated all your weed. This is best for you. Oh, look what they got. Gummy bears. What the hell? Where am I? Where's my gun and my badge? Oh shoot, the captain's gonna kill me again. Fuck! That was a good gummy bear though. What was in it? Make sure to follow us on Instagram and Facebook.